Niin minkälaisia ajatuksia sinulla jäi siitä edellisestä jaksosta? Ja niin se Kaleva ja Räsäsen väline Israelista ja Palestiinasta. Joo. Joo, siis siitähän tuli tosi paljon palautetta ja mä ajattelin, että on ihan hyvä ehkä vastata tällä kaikille. Että tosiaan siinä, no jaksoskin on kohta tuhat kommenttia ja se oli siis vasta, nyt nauhoitetaan perjantaina eilen vasta julkaistu ja tullut muitakin kanavia pitkin tosi paljon ja saanut paljon huomioon, niin tosiaan joo, kyllä siinä siis yleisin palaute oli se, että oma juonto selvästi epäonnistui ja se on ihan totta. Että siinä olisi pitänyt etenkin jakson alkupuolella niin selvemmin ohjata niitä puheenvuoroja. Mä olisin voinut myös nyt, kun mä olen miettinyt, että mitä, mitä, voisi tehdä paremmin, niin ennen sitä jaksoa on aloitusta myös kommunikoida sen mun vision vielä tarkemmin siitä jaksosta. Eli mulla oli just ajatuksen siinä, että kun syksy selvästi toi semmoisia näkemyksiä, mitä ei ollut vielä meidän kanavalla juurikaan ollut, niin sit siinä alkupuolella mä yritin enemmän selventää niitä näkemyksiä, että mitä, mitä hän tarkoittaa ja näin, jolloin tuli varmasti se fiilis sitten taas joillekin, että no nyt Kaleva ei pääse ääneen, Atte ei pääse ääneen. Ja sitten alkoi vähän se päälle puhuminen, olisi pitänyt siinä kohtaa sitten itse selvemmin jakaa puheenvuorot ja sitten ehkä tuoda se esiin, että nyt ei turha puhua päälle, koska se ei vaan keskustelua. Eli se meni selvästi mun, piikkiin. Mutta tosiaan se oli kaikilla siellä hopeareunassa, että oli myös kiva huomata, mitä moni siitä antoi palautetta. Ja tuli tosiaan paljon kommenttia, niin se niin mahdoll eikö? mahdollistaa kehittymisen. Niin eikö jotkut sitten kanssa sanonut, että oliko joku tämmöinen kommentti, että kerrankin kunnollista väittelyä Suomessa tai jotain tuon tyyppistä? Joo, yksittäisiä sitten on, jotkut on tykännyt myös tuon tyylisestä, mutta kyllä se selvästi on samaa mieltä kuin enemmistö, että se päälle puhumisen osuus siinä meni yli. Et kyllä mäkin itse asiassa semmoisia pieniä välihuutoja, sanotaan kolmeen sanan, en ole tuota mieltä, ei pidä paikkansa. Niin kuin siis sen tyylisiä mun mielestä, ne sopii ihan hyvin väittelyyn, mutta tosiaan siinä, niin jos se menee yli sen, että aletaan puhua omaa puheenvuoroa, niin se ei ole enää kauhean kiva. Tai se, se, ei edistä sitä keskustelua, silloin siinä käydään samaan aikaan tavallaan rinnakkaisia asioita ja ei, ei päästä mihinkään ymmärrykseen, että joo. Ja me veikkaan kanssa, että kuulijan tai katsojan näkökulmasta se, että jos on kaksi ihmistä, jotka puhuu samanaikaisesti päällekkäin, niin sitten on vaan tosi mm. vaikea. Se tietysti se tuntuu aina hukalta, jos, jos on kaksi ihmistä, jotka puhuu samaan aikaan, niin sitten on vaikea ymmärtää, mitä kumpikaan niistä sanoo. Että toi, toi on ehkä se suuri juttu, joo. että musta tuntuu, että ihmiset, tämä voisin kuvitella, nyt voitte luonnollisesti kaikki sitten kommentoida, kommentoida tuota, tai pistää pistää tästä teidän ajatuksia, mutta jotenkin tuntuu siltä, että se väittelyn intensiteetti välttämättä ei ole se, niin se ei ollut tuossa se ykkösjuttu tai se, että mitä kritisoitiin, vaan nimenomaan se, että, että, siinä oli niin paljon sitä päälle puhumista. Joo, joo, näin mäkin se luin. Ja näin se munkin mielestä on, että nimenomaan se, että ei juontajan osannut niitä puheenvuoroja rajoittaa ja jakaa tarpeeksi. Se mm. oli nyt se, mikä meni vielä. Ei sinänsä olla mun mielestä se on, se on ehkä vähän semmoinen etelä-eurooppalaisempi tyyli. Tai siis tuo jakso meni semmoiseen, mä sanoin, että toisessa jaksossa varmasti molemmat voisi olla tosi eri tyyli. Tai jos tekisi ne niin voisi saada saman, niin kuin samasta aiheesta eri se jakso, jossa pohjoisessa lailla, ja hoitaisiin itse homma, oma hommansa paremmin. Mutta tosiaan siellä on yleisesti vähän kiihkehenkinen väittely. Ne, niitä jatkossakin haluaisin päästä kyllä vetämään ja tu, varmasti tuleekin tekemään, mutta siinä se vaatii just pikkasen erilaista. Se on tavallaan semmoinen aika hieno jakonen linja, että milloin se menee yli ja sitten milloin se pysyy just tämmöisessä kiinnost, kiinnostavalla tasolla. Et esimerkiksi ne Tere ja Kiljusen väittelyt meidän kanavalla, musta tuntuu, että ne on, kun niitä on ollut useampi, niin ne on mennyt myös parempaan suuntaan ja ne on ollut semmoisia, mistä on kuitenkin aika moni tykännyt. Mm, joo, musta tuntuu, että siinä on myös se, että Tere ja Kimmo sitten jollain tavalla on tietysti mielessä, ne on, on mitenköhän tän nyt kuvailisi? Että ne molemmat tietää, mikä sen pelin henki on. Ja yksi asia, mikä esimerkiksi taas ei näy samalla tavalla ehkä yleisöllä, mutta jos miettii, että silloin kun Tere ja Kimmo tulee, tulee studioon, niin siinä on hyvä meininki ja nauraskellaan. Ja sitten siinä periaatteessa voi sanoa, että siinä väittelyn, väittelyn aikana molemmat tietysti mielessä on semmoisessa niin poliitikkoroolissa. Että vaikka se keskustelu on silleen kiivasta ja, ja näin, niin se kuitenkin pohjimmiltaan on hyvän henkistä. Mm. Ja sitten taas, kun kamerat menee pois päältä, niin sitten taas nauraskellaan ja näin. Mutta on kyllä, tuo israel aihe on kyllä, että jos joku sanoo, että faktoista ei voi kiistellä, niin kyllä tuo aihe on yksi semmoinen, missä on tosiaan nyt huomannut tässä viime viikkoina, kun sitä seurannut sekä tehnyt näitä jaksoja, että se on kyllä aihe, missä faktoista tosiaan voi kiistellä. Ja olla eri mieltä riippuen, mistä näkökulmasta sitä katsoo. Että sekin, jos on toinen puhuu jotain ja saat jo heti viidestä eri faktasta siinä eri mieltä, niin siinä tekee mieltä tekee keskeyttää ja tavallaan, jottei ikään kuin toinen pääsee omasta mielestä puhumaan sellaista propagandaa, niin siinä, mä ymmärrän sen, että siinä tulee se fiilis, että nyt pitää päästä poikomaan heti näin, kuin tämä lähtee ihan joku niin täydeksi tuubaksi siitä omasta mm. näkökannasta katsottuna. Niin se on myös jännä, että jos miettii, että, että se on no nyt kokonaan toisella puolella maailmaa, mutta kuitenkin sillä voi sanoa, että Suomalaisen yhteiskunnan kannalta ei ole mitenkään silleen, että se ei, se ei näy täällä arjessa samalla tavalla. Se on jossain, jossain muualla, mutta kuitenkin se herättää tosi tosi vahvasti tunteita. Ja sitten miettiä, että, että kyllähän maailmassa on valitettavasti kuitenkin lukuisia eri konflikteja, mutta sitten jostain syystä tämä Israelin-Palestinan konflikti on semmoinen, mikä on ehkä kaikista Mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että siellä on sit pitkä historia vai, vai mistä siinä on kysymy kysymys, mutta se on jotenkin... Ähm, siihen liittyy nämä uskonnot. Ja, niin, niin ja... Si siihen liittyy uskonnot, mutta et, mä en tiedä, olisiko se sitten jotenkin yli äh, liioteltua sanoa, että se olisi tällä hetkellä kaikkien konfliktien äiti tai isä tai jotain tämän tyyppistä. Et sit se, mitä on kuullut, että jotkut on, jotkut on sanonut, että, että se on viimeinen tämmöinen kylmän sodan konflikti, mitä ei ole vielä ra jossain määrin äh, ratkaistu. Et jos miettii silleen, että äh, no kyllä on Afganistanissa, niin Afganistan edelleenkin, niin eihän se ole mitenkään voi sanoa rauhallinen yhteiskunta. Nyt, nyt siellä on myös Taliban vallassa, mutta, mutta tietysti mielessä, että, että, että niin kuin Israel, Palestina, että se olisi, se olisi tämmöisiä viimeisiä kylmän sodan pesäkkeitä. Mä en ihan näistä sitä tollain. Ja mun mm. mielestä se sen konfliktihistoria vaikuttaa olevan sen verran uniikkia. Mun mielestä sitä on just tosi mahdoton verrata minkä Ukrainaan tai Suomeen. Ja mun mielestä, ainakin itsestäni tuntuu, että mitä enemmän näistä eri konflikteista lukee, niin sitä huonommin mun mielestä on vertailukelpoisia. Et kun jokaisella on tavallaan se oma historia, mikä on hyvä ymmärtää. Että se on... Omaskin mielessä olisi kiva, että olisi sellaisia yleispäteviä teorioita, minkä pohjalta voi tehdä ikään kuin kaikkiin ottaa kannan. Mm -hmm. Mutta tuntuu, että niitä on aika hankala tehdä. mun mielestä tuossa esimerkiksi ihan mahdoton sanoa, että nyt tässä on vaikka Israel on samalla lailla joku imperialisten valtio kuin Venäjä on, tai Hamas on nyt joku Ukraina, mitä vastaan hyökätään, tai päinvastoin Hamas on joku Venäjä, joka pommittaa. Mun mielestä esimerkiksi noin kaksi tilannetta ei ole nyt kauhean vertailukelpoisia, just ihan tosi erilaisia historian takia. Ja myöskin tuo kylmästä vertaus, niin nythän puhutaan jo uudesta kylmästä maailmassa. Ja toi konflikti näyttäisi mun mielestä jatkuva edelleen ja läpi, läpi niin kuin muidenkin aikoja. Niin ja nythän on siis Hamas ilmeisesti ollut jossain jonkinnäköisessä yhteistyössä sitten ihan Kremlin hallinnonkin kanssa. Tai ainakin sillä, että Hamasin johtajia on ollut Kremlissä vierailulla. Mm, tosin nyt mun mielestä ainakin nämä asiantuntijat, mitä nyt haastellut, niin ei olisi nähnyt siinä, että Venäjällä olisi mitään kanssa ollut nyt aktiivista. Mm. Niin kuin asettometosta muuta nyt tässä, mm. just että ehkä Venäjä sitten hyödyntää vaan näitä niin, mutta kyllä, viestinnässä. Niin, ja sitten kyllä sen pystyy nimenomaan näkemään, että Venäjä hyötyy tästä konfliktista, koska jälleen kerran tämä on semmoinen asia, mikä jakaa Länsimaita. Ja, ja sitten ihan voi sanoa, että jos miettii kylmästi, niin mitä enemmän lännestä virtaa aseita Israelin tueksi, niin sitten taas sitä vähemmän niitä on antaa Ukrainalle. Tosin toi ei vaikuta Juha Mäkelän analyysin mukaan, että se ei ole, ne on eri aseita, niin mm. silloin, tai hän oli just sitä mieltä, että se ei mitenkään voi antaa käytännössä rajattomasti molempiin, jos on vain poliittista tahtoa. Mm. Et Usanaan, että asettajallisuuden mittakaava semmoinen. Niin, se on sen verran iso. Niin, johan oli Juha Mäkelän yhdistelmätöntä tarve. No, siis voi, voi olla hyvin, että tässä oikeassa, mm. mutta, mutta jos se, että jos sitten taas, Poliittinen huomio on ehkä se, musta tuntuu se keskeisempi ja rajallisempi asia tietysti mielessä. Niin, että riittääkö kansan sitten siihen, että tuetaan molempia samanaikaisesti. Niin. olisikin eri aseet. Joo, toi on hyvä pointti. Et periaatteessa aseteollisuutta pystyy laajentamaan nopeammin kuin semmoista poliittista jotenkin huomioon. Se on tietysti myös rajattuneempaa. Mm. Joo, kyllä toi käy järkeen. Joo, mutta nythän, oliko se... Ihan, mielestä... ihan nopea, yksi nopea väli, niin mun mielestä siinä on, siinä on tietysti myös se, että jos, jos sitten toi Israelin että jos se konflikti vaikka laajenisi tosi merkittävästi sillä tavalla, että Hisballah liittyisi siihen ja sitten tulisi massiivisempaa sotaa, niin sitten taas minusta tuntuu, että, silloin, että nykyisellään, jos se konflikti jatkuu tämän tyyppisenä, niin joo, sitten voi olla se tilanne, että aseista ei tule pulaa. mutta sitten taas, että jos, jos se laajenisi merkittävästi ja syntyisi semmoinen ihan ää, suurempi sota sinne, mihin Hisballah liittyisi, niin sitten mä en tiedä, että, että mitä. Muistoksetko, että sanokset Juhat taas tuohon liittyen sitten jotain? No siis onhan nyt on ollut jo pommituksia Hisbollahin ja Israelin välillä. Mm, on ollut pommituksia, mutta se, että siellä kuitenkaan niin Hisbollahin ja Israelin välillä ei ole syntynyt semmoista massiivista maasataa. Niin, no se on, että Hisbollah, se on just siinä Mäkelän käytiin näitä, että Hisbollah on aika vahvassa semmoisessa Libanonin sisällä, niin toisaalta ne ei halua menettää sitä mm. kannatusta kotimaassa. Ja sitten no, Hamasiin verrattuna niin Hisbollah oli merkittävämpi, vah, merkittävästi vahvempia, niin kuin tuollaisia, mutta ei sitä tiedä miten se tulee no niin. eskaloitua. Niin, että nyt oli Yhdysvalloillakin vähän ainakin ollut hyvin kriittisiä kyllä esimerkiksi Blinkenille kommentteja tästä Kaasaan kohdistuvasta toiminnasta kyllä nyt. Että, mä en tiedä, onko se nyt enää ihan varauksetonta se tuki Israelillekaan, että ei Yhdysvallatkaan nyt ihan, ihan sanotaan, että jos Kaasassa menisi kansanmurhaa asti, niin musta tuntuu, että... Tai tämä on kyllä se tilanne kokonaisuudessaan mun mielestä vaikuttaa siltä, että se Israelin herästi on voitettavaa oikein mihinkään suuntaan. Melkein mitä vaan he tekevät, niin tietysti mielessä häviää jollain tasolla tässä. Niin, että jos, ei, jos ei pyri neutralisoimaan tai tuhoamaan Hamasia, niin silloin niitä raketteja tulee jatkossakin niin. Israelin suuntaan. Jos sitten taas pyrkii, niin sitten ää, koska se tilanne on mitä on, niin siitä aiheutuu väistämättä siviiliuhreja, niin sitten se luonnollisesti herättää vastareaktion ja kritiikkiä sitten kansainvälisessä yhteisössä. Niin, että se tavallaan terroristeja on melkein mahdoton voittaa, koska ne pelaa eri pelisäännöillä. Mm. Niin se on niin tosi, tosi on Israelin kannalta. Ja jotenkin melkein mit, tämä niin Euroopankin tuki niin, ja tämmöinen mediahuomio ja sympatiat kaikki nämä, niin tuntuu, että se vaan, totta, tai siis se on ihan luonnollista, että se vähenee, jos Kaasassa kuolee enemmän siviilejä ja tulee uutisia, että siellä on uhreja. Niin totta kai se silloin ei, ei niin Israelin samalla lailla sympata. Niin. Sit, Sen jälkeen. Niin, sitä voi vain just miettiä sillä että okei, että, että jos, jos, Hamas sitten ampuu raketteja semmoisista kohteista tai semmoisista paikoista, missä on siviilejä, ja jos Hamas nimenomaan käyttää siviilejä tietoisesti ihmiskilpinä, niin miten siihen sitten, miten Israelin pitäisi reagoida siihen, että mikä olisi se vaihtoehto? Niin, no nyt, nyt nämä on hoitanut suurin osa, että nythän ne just pääsi läpi läpi, että se oli poikkeuksellista tuosta 7. päivä iskuissa. Että en mä, siis totta kai, tämä on varmaan maailmanhistorian konflikti, konflikti, Jos sillä, siihen olisi jollakin ratkaisu, niin se olisi varmaan toimeenpantu jo. Että, mm. Niin kuin sanottu, niin kaikki mitä Israel, jos se puolustaa, niin se joutuu ottaa sitä rakettiin iskaa, mikä on tietenkin väärin. Jos se hyökkää, se väistämättä tulee tappaneeksi vielä, ja mikä on väärin. Niin, vaikka ilmeisesti Israel kuitenkin, no musta tuntuu, että tästäkin osa ihmisistä saattaa olla sitten taas eri mieltä, mutta ainakin on saanut sen käsityksen, että Israel pyrkii minimoimaan niitä uhreja esimerkiksi sellaisella tavalla, että tiedotetaan etukäteen, että minne on tulossa sitiskoja. Tai sanotaan, että hei, et nyt tänne, vaikka jos on joku sairaala, mistä sitten on ammuttu, ammuttu tota raketteja, niin siitä annetaan ennakkoon varoitus, että hei, et nyt tänne, tänne sitisketään Totta kai voi miettiä sillä, että okay, onko se, onko se niin kuin, onko tämmöinen reilua, että jos sitten taas esimerkiksi realistisesti siellä paikan päällä ei ole mahdollisuutta vaikka, jos on sairaalasta kysymys, niin sen ymmärtää, että ei niitä kaikki ihmisiä välttämättä voi tuosta vaan evakuoida. Tai että se ei ole niin yksinkertaista. Tai sanotaan ihmisille, että okay, että nyt poistukaa kodesta tänne ja siirty, niin siirtykää jonnekin muualle. Jos puhutaan tosi massiivisesta määrästä ihmisiä, niin ei ihmisjoukotkaan niin ei mitenkään tosi nopeasti siirry. Uh, mutta, mutta ehkä no, nämäkin menee sitten taas sellaiseksi detailista, mistä musta tuntuu, että kun ei ole tarkempaa tietoa, niin vaikea sitten ottaa kantaa siihen, että, että mikä, mikä nyt sitten oikeasti olisi realistista tai ei. Eihän se voi hamasia tuhota ilman uhreja. Suurin osa kannattaa niin. hamasia alueella. Niin oli, niin ol... Jos se tuhat hamasia sotajoukot, niin ne valitsee sitten uudet, rakentaa uudet sotajoukot niin. sitten, joku, niin kuin pammutusta ei. Mun muistaakseni se oli kuitenkin niin, että tuki jos oli ollut tämmöisiä kyselyitä, niin tuki Hamasille tällä hetkellä palesti, tai siis palestinalaisten, itse asiassa nyt mä en varmaan, että oliko tämä gaasalaisten keskuudessa vai palestinalaisten keskuudessa. Voi olla, että tämä oli nimenomaan gaasalaisten keskuudessa, mutta en mene vanno, Niin olisi suurin piirtein semmoista 50 prosenttia. sitä voi miettiä tyytysti, että kuinka luotettavia tämän tyyppiset kyselytutkimukset on. Ja se, mikä myös mutkistaa tätä tilannetta tosi paljon, on just se, että kun Gaasa – niin kuin sen, äh, siis, sen lisäksi, että Hamas on terroristiorganisaatio, miten esimerkiksi nyt Eurooppa ja Yhdysvallat kuvailevat sitä, ja eikö se nyt kansainvälisestikin sitä pidetään terroristiorganisaationa? No siltähän se vaikuttaa. Niin, niin, niin tota, mutta kun se samanaikaisesti myös on se hallinto siellä asassa niin kuin että et, et se on Hamas, joka sitten taas myös pyörittää kaikkia julkisia palveluita, sairaaloita, yliopistoja, ja, ja, pyörittää sitä koko yhteiskuntaa, niin sit, ja myös, myös niin kun hoitaa, ää, niin kun et, niin kun järjestää sen kaiken infrastruktuuria ja kaiken tuommoisen, niin se, ää, se, on monimutkaisempi tilanne. Että tuntuu, että jos, jos, olisikin niin, että Hamas olisi, että, että Gaasassa esimerkiksi olisi erikseen hallinto ja sitten olisi vaan Hamas, joka keskittyisi terrorismiin, niin, niin sitten se tilanne olisi erilainen, mutta nyt kun tässä tapauksessa se hallinto ja terroristiorganisaatio on yksi ja sama asia. Onko sitten Israel-terroristivaltio samalla periaatteella, kuin nekin tekee pommituksia ja iskuja? Niin, eikö tämä ollut se, mitä Syksy sitten sanoi siinä jaksossa? Niin, että hänen mielestään terrorismin sana on tässä kontekstissa vähän huono, koska molemmat tekee iskuja toista alueella. Jos miettii terrorismia siitä näkökulmasta, että, että terrorismin idea on ensisijaisesti iskeä siviilikohteisiin ää, ja sitten aiheuttaa ja kylvää pelkoa, niin hamasin tämä viimeisin isko Israeli voi sanoa, että se nimenomaan oli se, se täyttää nämä kriteerit. Mutta sitten taas sitä, että onko Israel tietoisesti tehnyt jotain semmoista, minkä tarkoituksena olisi vain, vain ja ainoastaan ä, nimenomaan tappaa siviilejä ja sen avulla kyl, kylvää pelkoa. Et mun mielestä niin tuossa, että et, et joo, voi sanoa, että Israelin iskuissa siis on ihan kylmä fakta, että niissä on kuollut siviilejä. Ja nyt esimerkiksi, jos tarkastellaan tätä tuoreinta tilannetta, niin nyt että näissä Gaasan pommituksissa on kuollut enemmän siviilejä kuin sitten taas esimerkiksi, että mitä, mitä israelilaisia kuoli tässä Hamasin iskussa. Mutta jälleen kerran se, että onko tässä kysymys siitä, että Israel ensisijaisesti pyrkisi tappamaan gaasalaisia sivileitä, vai onko tässä ensisijaisesti kysymys siitä, että Israel pyrkii tuhoamaan Hamasin? Mm. sä tässä siis tämä israelilaisten viesti, kun he sanoivat, että no, meidän tarkoitus ei ole tappaa sivileitä, mutta sitten tulos on, että kuolee kuitenkin. Ja Israel sanoi, että tämä ei ollut tarkoitus, niin luotatko silloin tähän täysin? Koska sitten on myös molemmilla puolilla varmasti viestinnällistä propagandaa. Niin, joo, siis kyllähän molempi, molemmat puolet varmasti pyrkii viestimään sen mahdollisimman itselleen edullisella tavalla. Niin. Jo, se on ihan totta. Että hankala. Että tavallaan sitä, mitä osapuolet sanoo vai mitä ne tekee? Niin. Mutta sitten taas voi miettiä sillä, että onko Israel tehnyt semmoisia iskuja, missä pelkästään kuolisi siviilejä? No, siis no sitten voi miettiä tämä koko siirtokuntapolitiikka. Mm. Sehän, että laajennetaan sinne ää, länsirannan alueelle mm. siirtokuntiin näiden sopimusten vastaisesti. Niin, ja toki siis tuohan on semmoinen asia, mitä musta tuntuu, että länsimaissa kyllä kritisoidaan. Niin tai kritisoidaan. Siis, nekin ihmiset, jotka tällä hetkellä esimerkiksi... Äm, Minusta tuntuu, että, että näkee nämä, tai on sellaisia ihmisiä, ainakin minulla on sellainen mutu, että, että jotka näkee nyt esimerkiksi tässä hetkessä tämän Israelin pyrkimyksen tuhota Hamas tai vastata tähän Hamasin iskuun jollain tavalla oikeutettuna, mutta jotka siitä huolimatta vastustaisi sitä siirtokuntapolitiikkaa. Eli että nämä asiat välttämättä ei sitten, niin kuin, että nämä, näistä, näistä asioista voi olla myös eri mieltä keskenään. Mutta, mutta sitten taas, mut si mut... on mielestä se ydinasia. Mä en ole tosta vieläkään ihan varma, vaikka tuosta on eri näkemyksiä tullut, mutta just se, että jos Israel ikään lopettaa sitä siirtokuntapolitiikan, niin ajan myötä muuttaisiko se palestinalaisten asenteita Israel myönteisemmiksi? Se on hyvä kysymys. Varmastikaan ei yhden yli, koska tavallaan se historian saatos kymmenen vuosia jatkunut kauan molemmin puolin. Mm. Sitä ei niin paikata. Mutta ajan myötä, niin toi on se kysymys, mistä mä en tiedä, miten, eikä varmaan oikeasti melkein niin, tos, voi Tuosta on eri näkemyksiä. Se ehkä tekee mieleen kyllä sanoa, että jos miettii taas palaa siihen terrorismisanaan, niin jo on mahdollista kritisoida tätä Israelin siirtokuntapolitiikkaa, mutta sitten taas mä en kyllä ehkä itse kutsuisi sitä taas sit terrorismiksi. No, sekin on ihan hyvä havainto. Et se, on, se, on kaksi eri asiaa. Et niitä mun mielestä ei voi rinnastaa. vaikka, et vaikka joku kritisoisi tai että vaikka mun mielestä pystyy nähdä sen, että minkä takia tätä siirtokuntapolitiikkaa voi kritisoida, niin sitten taas se, että, onko sen kutsuminen terrorismiksi itsessään, niin sitten taas musta tuntuu, että siinä lähdettäisiin venyttämään mm. tätä terrorismi tai sanaa sitten jotenkin jo aika pitkälle. Ja tämä oli itse asiassa yksi räsäisen että Sen takia terrorismi ei sovi hänen Mutta sun mielestä se siis sopii siihen Hamasin iskuihin kyllä. Siis Hamasin isku mun mielestä oli kyllä. Joo, joo. tuossa tos, mäkin olen kyllä samaa mieltä. Joo. Kyllä se oli se oli Joo, Mun mielestä siinä ei ole mitään, mitään epäselvää sitten. Toki voi sanoa näin, että varmasti on äh, joitain, jos, jos, mutta... jos, jos, miettii mm. palesti jos, jos miettii palestiinalaisten näkökulmasta tai niiden palestiinalaisten näkökulmasta, jotka sitten taas sympatisoi Hamasia, niin mä veikkaan, että siellä taas ei ajatella samalla tavalla, vaan siellä sitten taas ihmiset näkee, että tämä nyt on äh, vapaustaistelua tai, tai sitten mi millä mm. nimellä sitä kutsukaan et, et joo, varmasti jotkut voi nähdä sen eri tavalla, mutta jos miettii, vaan mikä mun oma henkilökohtainen mielipide, niin kyllä mun mielestä voi sanoa ihan suoraan, että se, Hamasin isku oli kyllä ihan melkein, voisiko sanoa, niin oppikirja esimerkki tämmöisestä terrorismista. Joo, tuosta mä oon kyllä samaa mieltä. Ja nimenomaan se, että eihän holokausta tai apartheidika ollut terrorismia, vaan oli jopa vielä julmempia asioita, hmm. systemaattisia, varsinkin joku holokausti, valtiollinen systemaattinen operaatio. Niin. niin periaatteessa terrorismi, on hyvä just erottaa tuohon, koska sitten tämmöiset valtiolliset toimet, ne on vielä mm. tietysti myös julmempi, jos niitä pääsee jossain syntyy. Niin, että kaikki, kaikki, ihmisten tappaminen, tappaminen ja tai tuhoaminen. tuhoaminen. Niin, joo, että et kaikki siviilien tappaminen, tuhoaminen tai, tai sortaminen, niin ei ole terrorismia. Se ei tarkoita sitä, että, et se olisi, äm, etteikö se olisi sitten jotain muuta pahaa. Mm, et, vaan, että, et on niiden termien kanssa silleen tarkkana. yksi semmoinen mun mielestä Mielenkiintoinen ilmiö, mikä tähän tähän voi sanoa, valitettavaan konfliktiin liittyy, on just se, että, että miten tämä tuntuu herättävän ihmisissä semmoisen, ähm, tämä tuntuu jotenkin iskevän semmoisen, semmoisen ihmisten, mä en nyt sano kaikilla, mutta ainakin jos somea lukee, niin semmoiseen tietynlaiseen ähm, heimotunteeseen. Ja, että, että tässä näkyy myös tämä heimoutuminen. Ja, ja tietyllä tavalla, kun ajattelee, että okay, tässä on konflikti, jossa on vaikka kaksi osapuolta, niin sitten jos esimerkiksi katsoo niitä videoita ja siis kun niitä niin siis niin kuin ylipäänsä sitä visuaalista kuvastoa näkyy siis sekä sosiaalisessa mediassa että ihan siis uutisissakin. Mä voisin kuvitella että varmaan tämänkin jakson kuuntelijoista aika moni on nähnyt kuvamateriaalia siitä joko mitä miltä sitten Gaasan puolella on näyttänyt kun sitten näitä näitä tota, uh, rakennuksia on tuhottu Israelin ilmaiskojen jäljiltä, ja varmaan aika moni on nähnyt kuvamateriaalia siitä, että mikä oli, mikä oli seuraus, kun Hamas hyökkäsi Israeliin. Niin kun molemmissa on kysymys siitä, että, että viattomat ihmiset, lapset kuolee, niin se, se on jotenkin inhimillisellä taustalla mun mielestä tosi ymmärrettävää, että se herättää ihan hirveän vahvoja tunteita. Että siinä... Siinä varmaan jos miettii, että mitä kaikkea siinä käy ihmisten mielessä, että just se, että tämä että, että, että niin on, on tosi väärin, semmoinen hyvin vahva epäoikeudenmukaisuuden tunne, ö, suru ja sitten myös varmaan viha, epätoivo, että et se niin kuin tunteiden koktail, jos näin sanoisi, niin on varmaan aika, ö, niin kuin, että, että se tunteiden koktail on vaan semmoinen, mistä tulee just semmoinen, että okei, että nyt tässä että toi, se osapuoli, joka teki tämän, se on paha. Se edustaa pahuutta. Ja nyt nämä ihmiset, joille, jotka oli tämän pahanteon kohteena, niin ne on sitten taas niitä hyviä, joita pitää puolustaa. Eli periaatteessa mun mielestä on ihan ymmärrettävää, että riippuen, riippuen tavallaan siitä, että mitä videomateriaalia näkyy, mitä, minkälaiselle kuvastolle altistaa itsensä, niin sen pohjalta on jossain määrin helppo melkein niin kuin suggeroida itsensä sellaiseen tilaan, jossa sitten sitä toista osapuolta alkaa vihaamaan. Jep, ja tiedä, ja... Käy käykö tämä järkeen tai saako tästä kiinni? Joo, saa, saa suunnilleen. Ja tässä on mun mielestä jotenkin isompi affektio jopa kuin Venäjän ja Ukrainan välissä. Tai tässä on enemmän jakautuneet ihmiset, niiden mielipiteensä. Että tässä ei ole yhtä jotenkin selvää se, että kuka on mitäkin. Ja se näkyy mun mielestä myös siinä tulitaukoäänestyksessä YKssa, kun Suomi... Ää äänesti tyhjää vai jätti ottamat kantaa joka tapauksessa, niin siinäkin länsimaat keskenään oli jakautuneita. Just Norja kannatti esimerkiksi tuli taukoa, Ranska kannatti tuli taukoon, taas Yhdysvallat, Ruotsi oli muun muassa mm. täällä, jotka ei kannattanut, tai äänesti, no Yhdysvallat ainakaan ei kannattanut, mä en muista, oliko Ruotsi tyhjää äänestäneet, niin kuin Suomikin. Mutta joka tapauksessa länsimaat oli keskenään tässä eri mieltä tässä kysymyksessä. Tää jakaa, jakaa, että et ikään kuin kumpi on tärkeämpiä? mun mielestä se on ymmärrettävä, kun tässä on tosi monta ikään kuin legitiimi oikeutta vastakkain. Eli legitiimi oikeus, että israelilaisilla on oma valtio. Legitiimi oikeus, että israelilaisilla valtio on sellainen, jota ei pommiteta, jota ei uhata ulkoapäin väkivallalla. Myöskin palestinalaisten ihmisten legitiimi oikeus olla tulluksi syrjimättä. Kaasan kaistaleilla asuvien ihmisten legitiimi oikeus, liikkumisvapaus, kaikki tuommoinen. Nyt hän on sullottu kaksi miljoonaa ihmistä tämmöiselle Espoon kokonaiselle plantille. Niin kaikilla on tavallaan legitiimi oikeus. Tai ei kaikilla, mutta tosi monella osapuolella. Ja sitten kun tämä jatkuu kymmeniä vuosia, niin vaikka ei hyväksy, niin tietysti mielestä pystyy ymmärtämään, miksi tulee sitten väkivaltaisuuksia mm. ja tulee semmoista pitkäaikaista kaunaa. Se on kyllä tällä hetkellä, jos miettii jos miettii sitä tilannetta äm, niin sen perusteella, että mitä esimerkiksi Hamas on nyt viestinyt ulos. Että et Hamasin siinä perustuskirjassa on ihan selkeästi sanottu, että et Hamasin tavoitteena on, on tuhota Israelia ja, että, kun näin. ja nyt myös, myös sitten tuoreimmat Hamasin kannanotot mun nähdäkseni kyllä viittaa ihan selkeästi siihen, että et Hamasin tavoitteena on tuhota Israelin juutalaiset. Se on, se on se, mihin Hamas pyrkii. Et sitten, että jos miettii tavallaan tuommoista niin muita konflikteja maailmassa, niin jos niin kuin, jos tavallaan niin kuin miettii vaikka vaik Ukraina-sataa, niin mä voisin kuvitella, että Venäjänkään ja Putinin tavoitteena tällä hetkellä ei ole tuhota kaikkia uh, ukrainalaisia. Sillä tavalla, että, että se ei ole. Se ei ole se, mihin Putin, Putin tällä hetkellä tähtää. Putinin tavoitteena on vallata alueita. Ja Putinin tavoitteena on ehkäistä se, että Ukraina ei integroituisi länteen. Mielestäni voi sanoa, että nämä on, nämä on selkeästi Putinin tavoitteita. Ja siihen kytkeytyy esimerkiksi, jos miettii vaikka Krimin uh, strateginen merkitys Venäjälle. Niin se on yksi, yksi tämmöinen ihan selvä tavoite. Uh, tai sel, selvä niin kuin ajuri tässä, tässä sodassa. Ja ehkä voi sanoa, että Öm, yksi merkittävimmistä asioista se, että Venäjä pyrkii ehkäsemään sen, että Ukraina pystyisi liittymään NATOon. Mutta silti mun on, mun on vaikea kuvitella, että Puuttininkaan ajatus olisi jotenkin. Va, vaikka siis mä ymmärrän myös sen, että, mink, että jos jotkut sanoivat tällä hetkellä, ää, toimi, niin kun, että Putinin toiminta on, on ukrainalaisten kanssa murhaa just sen takia, koska kuinka paljon siellä on ihan myös tapettu siviileitä ja pomitettu siviileitä. Mä ymmärrän myös sen näkökulman, mutta mä, että vaikka siis tämän, tämän Putinin tai Venäjän hyökkäyksen tuomitsee ihan täysin, niin mä silti jotenkin niin kuin, mun olisi vaikea uskoa, että Putin pyrkisi tuhoamaan kaikki, kaikki uhraanalaiset. Tai sitten jos miettii jotain muita sotia mitä, mitä, tai tämmöisiä aseellisia konflikteja, mitä sitten ma maapallolla on, niin, niin ää, tai eri puolella maailmaa, niin niin silloin, että jos, jos kiista on vaikka jostain maa hallinnasta, niin silloin jotenkin tuntuu, että, että semmoinen konflikti, no mä en sano, että no, se on niin helppo ratkaista, mutta se voi olla helpommin ratkaistavissa kuin jos taas sitten on semmoinen konflikti, jossa toisen osapuolen tavoitteena on tuhota se toinen osapuoli lähtökohtaisesti ihan kokonaan. No kyllä varmaan Putinin tavoite on Ukrainan valtio vallata. On. Ja siis Simo, siinä matkalla hän on valmis tuhoamaan ukrainalaisia. Putin on matkalla valmis, kohti tätä tavoitetta. on, on, Putinin, Putin on tuossa suhteessa siis ilman muuta. Et Putin on valmis tuhoamaan ukrainalaisia, mutta mun, mun, olisi vaikea kuvitella, että Putinin ensisijainen tavoite olisi tuhota kaikki ukrainalaiset. Joo, to, to, varmasti, joo, Tai esimerkiksi tuhota koko Ukrainan valtio sellaisenaan. Musta tuntuu, että Putinkin ehkä tässä suhteessa nyt vaikka sen, sanotaan, mielenliikkeestä on esitetty kaiken näköisiä arvioita, mutta minun olisi vaikea kuvitella, että Putin esimerkiksi ajattelisi, että Venäjällä tällä hetkellä olisi oikeasti realistinen mahdollisuus liittää Ukraina sellaisenaan osaksi Venäjää. Tai mm. En tiedä, mutta jotenkin mä suhtautuisin skeptisesti Mutta Se oli jännä. Tästä voi tulla pieni analogia tuohon, koska se, mitä siinä Bishanin jaksossa, Bishan just sanoi, että nämä Hamasin, eli Gaasan alueella, niin, sillä lailla, ja mä tästä nyt uskon häntä, eli seuraava jakso alkoi mun lähde tässä. Niin siis ilmaiset päiväkodit on Iranin rahoittamia, että ne pyrkii kouluttaa siellä lapsia, tavallaan aloittaa se aivopesu, siellä on siis, siis sitten taas Iranilla on tämä suurvalta, islamilainen suurvalta-ajattelu, islamilainen imperiumi luodaan. Niin, että Hammas on tässä tavallaan semmoinen Iranin työkalu Israelin vastaan. Eli, eli, tavallaan Hamas haluaa tuhota israelilaiset ja, ja sitten sen jälkeen ikään kuin pyhä maa vapautuu ja sitten islamilainen suurvalta pystyy ottaa se. Eli se onkin tämä Iranin islamilainen hallinto. Niin, joo, Siinä voi olla tämmöinen, että mitä mä, mä en tiedä kuinka hyvin vaikka Hamasin johtoa, ajatteeko se tämmöisen palapelin kautta vai onko ne, tiedätkö sä, impannut pyhää henkeä niin paljon keuhkoihinsa ja niin kuin on vaan se jonkin islamilaisen pyhän sodan, tiedätkö sä, nimissä siellä niin siis kyllä tässä voi sanoa suoraan, että Iranilla ja Hamasilla on yhteiset intressit just Eihän. sen suhteen, että, että voitaisiin pyyhkiä Israel maan päältä kokonaan ja juutalaiset siinä samalla. Mm, et, ha, tavallaan, että Hamas on ikään kuin semmoinen Iranin roksy, voiko sanoa? Mm, joo, kyllä sen ehkä noin voisi sanoa. No. Mutta joo, siis kyllä tämä silti, silti vielä jos pikkasen palaa siihen ihmisten tribalistiseen luonteeseen, niin mun mielestä tämä kyllä hyvin just vaan kuvastaa sitä, että, että on tämä, on tilanne, tämä on semmoinen jotenkin semmoinen tilanne tai semmoinen asia, missä niin kuin, ähm, on helppo tai jotenkin musta tuntuu, että se voi olla psykologisesti helppo ottaa toinen puoli tai jollain tavalla sympatisoida toista puolta enemmän, että et jotenkin silleen, että näkee, että vaikka sitten tuomitsis molempien tietyt teot, niin maailma on ehkä, tai mä en tiedä, menekö, menekö se niin, että maailmaa on jotenkin helpompi ja yksinkertaisempi jär, järkeistää tai jotenkin ähm, jollain tavalla lähestyä omassa mielessä, jos pystyy ajattelemaan, että okei, tässä nyt kun on tämä konflikti, niin toi osapuoli on vähän enemmän syyllinen kuin tämä toinen. Et silloin maailma on, maailma on sille, et sellainen tietynlainen mustavalkoisuus on, on helpompi, et on helpompi käsitellä verrattuna, että ajattelisi, että oikeastaan tämä maailma on ihan hemmetin kaoottinen ja monimutkainen paikka, jossa on tosi niin lukuisia syy-seuraussuhteita ja, ja niin. mitä sä o, sanoisit? No tosta mä oon heri mieltä. Mun havainnot on erilaisia. Että mun tässä just ihmisten ei ole ollut helppo ottaa mitään puolta. Ja tässä mä oon nähnyt ihmisiltä paljon enemmän semmoisia. No pitää ottaa huomioon näitä molempia asioita. Vaikkapa just Ukraina Venäjän tilanteessa mun ihmisillä on siinä ollut paljon helpompi olla mustavalkoinen. Mielestäni mm. Mun mielestä Israel- ja Palestinan tilanne on just semmoinen, mistä näkee paljon ihmisten kannalta, jotka on semmoisia. No, ja en halua please kommentoida tätä asiaa, koska tämä on niin monimutkainen, niin mä en halua koskea tähän. Et Tuossa mä en ole ainakaan nähnyt sitä, että ihmiset jotenkin tosi selvästi kaikki leiriytyisivät johonkin. Joo, siis joo. Verrattuna Ukrainan sotaan, niin joo. Voi sanoa, että tämä on mä, erilainen. Mä veikkaan, että iso osa ihmisistä tässä näkee just sen monimutkaisuuden. Mm. Voi olla, että tämä sitten taas on ehkä vain sen perusteella, että mitä vaikka näkee jossain sosiaalisessa mediassa. Ja se taas sitten on ehkä harha siitä, että miten laajemmin ihmiset ajattelee. Mutta oletko sinä siis nähnyt siellä? Koska mun mielestä sielläkin aika moni on... Osa niin osaa ottaa sen nyanssin ja huomioon. Ainakin, tai sitten mulla on vaan tullut hyviä kommentoja vastaan, mutta... Jotenkin esimerkiksi näistä, jotka nyt sanoo, että Gaasaa pitää auttaa, niin käytännössä kaikki tuomitsi kuitenkin ne Hamasin terroriiskut. Joo, ehkä mä voisin pikkasen vielä tarkentaa sitä, mitä sanoin äsken, että, että, että joo, vaikka, vaikka sen näkee siis monimutkaisena, monimutkaisena silleen, että et voi tuomita samanaikaisesti kummankin tekoja, niin Minusta olisi oikeastaan jännä tietää, että jos tätä joku olisi tutkinut ja nyt jälleen kerran tämä on sellaista intuitioa ja voi olla, että tämä menee metsään, mutta että, että silti, silti, jotenkin se, että tässä ihmiset, musta tuntuu, että vaikka, vaikka tuomitsis molempien tiettyjä tekoja, niin siitä huolimatta ihmisluonto on semmoinen, että toista osapuolta, että sympatiat on pikkasen enemmän sen toisen osapuolen puolella. Ja yksi asia, mikä musta tuntuu, että mikä voisi selittää sitä, että minkä takia sitten myös ihmiset ihan ymmärrettävästikin, niin ei välttämättä halua kommentoida tätä julkisuudessa sen takia, koska tämä on niin tulan ar arka. Tai missään melkein kaverien kanssa kesken tämä on niin, niin. mutta siis sillä tavalla, että jos sanoo jotain julkisuuteen niin sit, tai muille ihmisille, niin se hyvin helposti voi herättää sitten kritiikkiä. Et sen takia se, että ihmiset ei ota kantaa tai se, että ihmiset sanoo, että tämä on monimutkainen ja näin, niin se ei periaatteessa tarkoita sitä, etteikö sitten saattaisi kuitenkin omassa mielessään ajatella silleen, että näette, toi osapuoli on nyt tässä vähän niin kuin pikkasen enemmän syyllinen ja näin. No, tässä on monta tavallaan semmoista faktoria. Yksi on, että isompi pienempi. Israelahan on tässä se isompi ja palestinalaisten se pienempi osapuoli. Ja silloin tavallaan intuitiivisesti ihminen haluaa olla sen pienemmän puolella. Sitten taas on tämä antisemitismin osapuoli, holokaustin muisto, eurooppalaisten järkyttävä perintö juutalaisten massamurhaamisesta. Niin siinä tulee se, että no, se tavallaan vaikeuttaa Israelin toimien kritisoimista intuitiivisella tasolla. Niin on, menet, esimerkiksi nuo asiat, että tavallaan vast, olemme vastakarvaan toisiaan ristiin. Hmm. Niin se, se on vaikeaa. Tämä on pirun vaikea tilanne ja konfliktia ei ole ratkaisu. Minusta tuntuu, että yksi tosi hyödyllinen työkalu, Tämän, tai sen ymmärtämiseen, että miksi ihmiset suhtautuvat tähän konfliktiin eri tavalla, on tämmöinen niin sanottu politiikan kolme kieltä. Eli se, että minkälaisen linssin läpi maailmaa voi ylipäänsä katsoa. Ja yksi, yksi tämmöinen linssi on semmoinen, joka kuvaa vapautta ja sitten tyranniaa. Ja tässä voi sanoa, että vapaus on se, mikä edustaa hyvyyttä, ja tyrannia on se, mikä edustaa pahuutta. Eli toisin sanoen, että jos nyt vaikka tarkastellaan, jos nyt vaikka sitten tarkastellaan tota saksaa niin voi sanoa, että kaikki kaikki, niin kuin kaikki, kaikki, nyt on yhtä mieltä siitä, tai musta tuntuu, että ainakin ylivoimainen enemmistö pystyy olla yhtä mieltä siitä, että, että Nazi saksa edusti tyranniaa ja sitten ää, länsimaat tässä, jotka taistelivat taas Nansi saksaa vastaan, niin edusti sitten taas tätä vapautta. Ää, sitten yksi, yksi semmoinen viitekehys on semmoinen, missä siellä samalla spektrillä onkin sitten sivistys ja sitten tämmöinen barbaria tai barbarismi. Eli mikä, mikä edustaa semmoista äh, sivistynyttä kulttuuria tai, tai pitkälle, eh, eh, pitkälle kehittynyttä kulttuuria, ja mikä sitten taas edustaa jollain tavalla semmoista alkukantaisuutta. Ja kyllä, tosikin mä tuntuu jälleen kerran, jos. Tarkastelee vaikka Nazi-Saksaa, niin, niin voi sanoa, että, että joo, että Nazi-Saksa oli se, mikä sitten tämmöistä barbariaa tai, tai jotain tämmöistä niin tosi. Tavallaan, mutta se oli samaan aikaan teknologisesti kehittänyt. Mm, se on totta, mutta siitä huolimatta, että jos tarkastelee niitä toimia, niin, niin voi sanoa, että, että kyllä, kyllä tässä, niin kuin mä veikkaisin, että suurin osa ihmisestä enemmän sanoisi, että, että Nazi-Saksa toimi enemmän barbaarisemmin kuin se, nimenomaan, jos miettii tavallaan sitä, että, että miten, miten systemaattisesti ihan tuhottiin yhtä kansanryhmää, niin no, kyllä se... Siis sinänsä, mutta mä sanoisin, että se oli enemmän tämmöisen niin kuin modernin teollisen yhteiskunnan, vaan niin kuin silmit... niin kuin silmi... silmimätöntä, silmi... silmitöntä väärinkäyttöä. Ja se, tämmöistä... on, se on totta, mutta sitten jos miettii, että, että mitä... Et se olisi niin systemaattinen. Mä systemaattinen ja tehokkuus liittyy tietysti myös semmoiseen se ei ole ihan sama kuin semmoinen barbarismi jotenkin semmoisen no, no, impulsiivisten tunteiden varassa menoa, vähän no, niin kuin ilman no, semmoista no, päämäärää no, suunnitelmaa. No joo, toi on totta. Mutta sitten jos miettii, niin kuin, että edustiiko sivistystä, niin musta tuntuu, että siihen voisi sanoa taas, että ei. Ei edustaa. Ei, että et sivistykseen sitten taas kuuluu tämmöiset äh, tietyt arvot. Mut sit tää, ja sitten voisi sanoa, että tämä viimeinen, viimeinen linssi, minkä läpi maailmaa voi katsoa, on tämmöinen sortaja ja sorret. Eli mitkä on niitä tahoja, mitkä sortaa ja ketkä tai mitkä on niitä, joita sorretaan. Ja jälleen kerran voi sanoa että tässä, jos käyttää natsi esimerkkinä, niin joo, natsi oli se, mikä, mikä selkeästi sorti juutalaisia ja sitten myös, myös tota, äm, ympäröiden valtioiden asukkaita, kun sitten pyrki, pyrki laajenemaan. Eli voi sanoa, että Natsi-Saksa on sellainen esimerkki, että riippumatta siitä, että minkä linssin läpi, minkä poliittisen linssin läpi, niin sitä tilannetta kattoo tai natsisaksaa saksaa niin voi tulla siihen lopputulokseen, että Natsi-Saksa oli se, mikä edusti pahuutta. Mutta sitten jos me tarkastellaan tätä Israelin Palestinan konfliktia, niin tässä taas se, ketä pitää pahana ja ketä pitää hyvänä, niin voikin riippua siitä, että minkä linssin läpi tätä katsoa. Koska jos miettii taas sitten tätä esimerkiksi tätä sivistysbarbaria – Linssiin, niin voi sanoa, että joo, että Israel tällä hetkellä se on, se on Lähi-idän ainoa demokratia. Ja, ja sillä tavalla, että Israelissa kuitenkin lähtökohtaisesti kunnioitetaan yksilön vapauksia ja, ja esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen oikeuksia ja näin. että se, se edustaa sivistystä ja sitten taas esimerkiksi Gaasa taas, niin voisi sanoa, että se miten Hamas toimii siellä ja että, että minkälainen arvomaailma siellä ihmisillä on, niin että, että se, se sitten tämmöisestä länsimaisesta vinkkelistä ei sitten samalla tavalla edustaisi sivistystä. Ähm, mutta että sitten, että jos katsoo sitten, tai sitten esimerkiksi tämä vapauslinssi, niin no se voi mennä ehkä vähän monimutkaiseksi, koska siis periaatteessa, periaatteessa sitten, taas jos miettii Gaasaa, niin äh, monethan on sanonut sitä, että, että joo, että Israel eristää Gaasaa, mutta se, joka on syyllinen siihen tilanteeseen lopupeleissä on viime kädessä Hamas. Että Hamas on se, joka ei välitä paljon niin gaasalaisista sivileistä ollenkaan. Et, et Hamas käyttää, käyttää ihan tietoisesti sivileitä hyödyksi nimenomaan sen vuoksi, koska mitä enemmän Gaasassa kuolee sivileitä, niin sitä helpompi ö, ga, ton Hamasin on tuutata sitten taas omaa propagandaansa eteenpäin. Mutta mut sitten tosiaan tämä viimeinen linssi, tämä sortaa ja sorrettu, niin sitten taas sen, sen linssin läpi voi mun mielestä ihan ymmärrettävästi tulla siihen, tietysti mielessä siihen johto, lopputulokseen, jos miettii nimenomaan tätä Israelin siirtokuntapolitiikkaa. Että et sitten se näyttääkin siltä, että nyt tässä Israel olisi se, joka sortaa, ja sitten ä, palestinalaiset on ne, joita sorretaan. Toki tästä... Ja tuossahan mun... Siis noilla, vaikka siirtokunta-alueellahan ei enää tavallaan pädesseet että Israel on demokratia, koska se ei ole demokratia niille palestinalaisille, joiden alueelle se Israel perustaa niitä omia siirtokuntiaan ja tuosta omaa hallintoa. Mm. Et vaikka Israel on demokratia, mutta sitten taas, mä ymmärrän, koska tätäkin näkemystä sit sanotaan, että no Israel ei ole demokratia, niin se ei ole demokratia, kun se ei ole ihan kaikille ihmisille, niille asu ihmisille, jotka asuvat näillä ää, sorretuilla. Siis näillä siirtokunta-alueilla ja eivät ole Israelin kansalaisia, niin niillähän se ei ole. Koska ne ei, ne ei myöskään ole, mun mielestä niitä ei voi myöskään rinnastaa mihinkään maahanmuuttajiin, koska ne ei muuta mihinkään, vaan on, niin ne asuu siellä ja sinne tulee ikään kuin tämä Israelin valtio. Mm, joo. Mutta sitten myös yksi sellainen asia, että silloin kun ihmiset sitten taas kritisoi Israelin toimia palestiinalaisten eristämiseen, niin musta tuntuu, että sitten sitten voi myös jälleen kerran kysyä sen, että, että jos palestiinalaiset taas sitten, tai palestiinalaisalueelta sitten taas kohdistetaan Israeliin terrorismia, niin miten siihen voi taas reagoida? Et, et, et yksi esimerkiksi, niin kun, jos miettii vaikka Gaasaa, niin Gaasahan oli siis Israelin miehittämä. Mutta sitten jossain, kohtaa, jossain kohtaa Israel itse teki sen päätöksen, että sitten ne ne tota, lopettaa sen miehityksen. Mutta sen miehityksen lakkauttaminen ei kuitenkaan itsessään ehkäisy siitä, että nyt Hamas sitten olisi lopettanut terroristiteot. Eli, eli tuossa tota, et tos, just, että se on, se, on tosi hankala, koska kyllä mä hyvin, mä hyvin ymmärrän sen, että jos, jos yrittää miettiä sitten taas Palestiinalaisten näkökulmasta, että jos, jos niin äh, että et miltä voisi tuntua, jos jos sitten kokee, että, että ei, ole, ei, ole, samalla tavalla vapaa, vapaa liikkumaan ja kulkemaan ja, ja tota, on, on kaiken tämmöisiä niin kuin tiesulkuja ja, ja sitten sen lisäksi omia sukulaisia kuolee Israelin ää, näistä tai ilmapommituksessa tai muuta, niin kyllä mä voin tosi hyvin ymmärtää sen, että miten Palestiinalaiset myös katkeroituu. Israelia kohtaan, myös sitten niinku tuntee tosi kovaa vihaa. Vielä jos siihen yhdistää, toi mitä sä aikaisemmin sanoin, että, sanoit, että Iran samanaikaisesti rahoittaa semmoisia päiväkoteja, missä siis opetetaan lapsille vihaamaan juutalaisia. Et se on vielä ihan systemaattista opetusta. Tuolla yhdistelmällä, niin sen, sen tavallaan niin kun voi, voi nähdä, että, että miten tai totta kai sitä oikeasti ei voi tietää, mutta ainakin voi yrittää kuvitella, että, että miltä maailma ja miltä Israel näyttää sitten jonkun palestinalaisen näkökulmasta. Mutta ihan sama hengenvetoa voi sanoa, että, että vastaavasti taas, jos miettii näitä, näitä tota, tuoreimpien Hamasin iskujen uhrejaan tai uhrien sukulaisia ja läheisiä, niin että kuinka paljon se herättää vihaa taas sitten Hamasia kohtaan. Mm, kyllä, mä sen ymmärrän myös. Sen, sen lisäksi toki, että, että nyt Israelissahan tämä myös on herättänyt tosi paljon ö, kritiikkiä ihan Israelin hallintoa kohtaan. Että miten, miten on mahdollista, että tämmöinen ylipäänsä on voinut tapahtua? Että mit, miten tämmöisen lainausmerkeissä annettiin tapahtuu? Niin. Se perusongelma on se, että erittäin mahdoton ajatus perustaa joko Arabi tai joko juutalaisvaltio tämmöisellä alueella, joka on lähtökohtaisesti tosi monikulttuurinen ja monimuotoinen, plus vielä kolme uskonnon pyhä paikka, mm. se siellä maassa. Niin käytännössä ainoa toimiva malli voisi ikään kuin olla sekulaarivaltio, missä kaikki olla sovussa, mutta koska on tämä antisemitismi niin vahvaa, niin sekään ei toimi. Joten tässä on tavallaan palapeli, jossa ei mene mitenkään yhteen. Niin. Ja sitten se, että tässä on myös Israelille kysymys demografisesta muutoksesta, että koska jos, jos taas esimerkiksi Israelissa enemmistö olisi muslimeja, niin sehän olisi sitten juutalaisvaltiolla. Eli toisin sanoen voi sanoa, että Israel pyrkii tekemään kaikkeensa, jotta juutalaiset Israelissa edelleen tulisi olemaan enemmistönä, koska Israel on demokraattinen valtio. Eli, eli tavallaan tästä, että, että jos, jos ylipäänsä niin kuin ajattelee, että juutalaisilla on oikeus omaan valtioon, niin silloin se tarkoittaa sitä, että semmoisessa valtiossa, juutalaisten, tai niin kuin, juutalaisten valtiossa juutalaisten, niin kuin, ei, ole muutama, ei ole muuta vaihtoehtoa kuin se, että juutalaiset olisivat enemmistö semmoisessa valtiossa. Päteekö tuo sama logiikka Suomeen? Et jos suomalaisilla on oma valtio, niin ikään kuin suomalaisten jonain kansana, muunakin kuin pelkkänä passimerkintänä, tulee olla enemmistö omassa valtiossa. Kun tämä on se niinku Israel-Palestinan konflikti opetus muulle maailmalle. Tai siis se, mitä tästä voi muuhun maailmaan ottaa semmoiseksi yleistettäväksi malliksi. Ja tämä on musta se kans, mikä sekoittaa monilla päällä, koska sitten Euroopassa vaikka on niin paljon puhuttu tästä sekulaari-ideologiasta, että riippumatta uskonnosta, riippumatta taustasta, kaikki on niin kuin ikään kuin se kansa tai joku syntyperä ei vaikuta mitään, vaan se on se kaikki vaan niin tämä on tavallaan sitten kans yksi ulottuvuus, miksi tämä niin kuin tiedät se pikkasen niin kuin härää aivoissa, että miksi, miksi niin kuin tavallaan tuolla Puhutaan niin tärkeästi, että pitää olla se semmoinen syntyperään perustuvan kansan oma valtio, kun sitten taas se, se mu niin. muiden maiden kohdalla se tavallaan kuulet ihan erilaiset puhetta. Niin, toi on itse asiassa tosi, tosi hyvä huomioon, että et jos jostain syystä on helppo, helppo hyväksyä, että siis mä en että kaikki ihmiset ajattelisivat näin, mutta musta tuntuu silleen, että, että länsimaissa yleisesti nähdään, nähdään asia niin, että, että juutalaisilla on oikeus omaan valtioon, missä mm. juutalaiset on enemmistö. Mutta sitten taas, jos tuon saman asian sanois ja nimenomaan silleen, että etnisesti juutalaisilla Nein. on oikeus omaan valtioon, mutta jos tuon saman asian sanois, esimerkiksi Suomessa, että etnisesti suomalaisilla olisi oikeus omaan valtion, jossa etnisesti suomalaiset olisi enemmistö, niin se herättäisi kyllä sitten huomattavasti enemmän kohonneita kulmakarvoja. Niin, ja musta tuntuu, että tämä on kysymys, mihin nyt ollaan heräämässä ympäri Eurooppaa. Ja tämä on yksi, mikä näiden, tämän tilanteen vaikutus on, että nyt siis, Saksat, Ranskat, monet maat alkaa miettiä tuota enemmän, että ei kai, et, kai meillekään ole samoja, että onkin jossain vaiheessa muslimeja vaikka puolet. Mä luulen, että tämä on se yksi vaikutus tuosta. tästä on ollut mun mielestä nyt kohonneita, lukenut vaikka kansainvälisiä lähteitä niin. niin, kyllähän tämä siis tämä bild niin. Saksassa, niin se just. Ja siis, mutta todellisuus on se, koska ei Euroopan maalle ole, millekään Euroopan maalle ei ole ollut tuommoista eksistentiaalista uhkaa samalla lailla kuin Israel on koko ajan ollut. Tavallaan se on ollut, me ollaan oltu täällä niin kaukana siitä todellisuudessa, mm. että ei ole semmoista, koska Israelista taas on se, että jos ne avaisi rajat, niin siinä ei välttämättä kuin 10-20 vuotta, niin sinne olisi tullut tosi paljon niitä. Niin täällä tavallaan Euroopassa kymmenes vuodessa ei vielä ole tapahtunut semmoista, että täällä se mm. ollaan oltu kampana sitten tilanteessa, niin se on tavallaan ymmärrettävää, miksi se on puhuttu, mutta tämä on jos tuolta haluaa tavallaan yleistää, niin kysymys on viime kädessä mun mielestä siinä, että onko kansallisvaltio kuinka sekulaari. Et, ja aletaanko me jossain vaiheessa hahmottaa niitä rajoja, että kuinka ikään kuin sekulaarivaltio voi olla? Niin. Sitten taas, jos miettii Yhdysvaltoja, niin sitten taas siellä se on, se näyttää vähän erilaiselta, koska siis ei ole, ei ole etnisesti amerikkalaisia tietyissä hmm. mielessä. Mutta Yhdysvaltat kun... alkoi etnisellä puhdistuksella, alkuperäisasukkaat No joo, toi on totta. Sekin mut... muista aina välillä unohdetaan. No joo, se on totta. Mutta mut se pointti on tavallaan siinä, että jos miettii, että Yhdysvallat lähtökohtaisesti on kuitenkin perustunut tämmöisen idean päälle, eikä yksittäisen etnisen ryhmän. Olkoonkin siis niin, että toki voi sanoa näin, että, että valkoi, äh, valkoiset miehet alkuun oli niitä, jotka sitten Yhdysvaltoja hallitsi, mutta, mutta vaan se, että nykypäivänä niin ei, ole, ei ole mitään tavallaan semmoista, että äh, vaikka siis jo kyllähän sielläkin siis Amerikassa on, äh, musta tuntuu jonkin verran, tai ainakin on nähnyt, semmoista keskustelua, jossa sitten valkoi valkoisen, tai niin kuin valkoinen väestö on osa, että, siellä jotkut on huolestuneita siitä, että, että mitä, jos, mitä jos sitten kauka-asialaisista, eurooppalaisesta tuleekin jenkeissä vähemmistö. Että jos on aiemmin totuttu olemaan enemmistö, niin sitten on, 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 herännyt se huoli, että, että mitä jos nyt jääkin sitten teitä vähemmistöön. Että kyllä jenkeissä tavallaan niin tämän tyyppisestä väestökehityksestä jotkut on ollut huolissaan. Mutta kuitenkin Kuitenkin musta tuntuu, että silti Jenkeissä se, siellä on niin vahvana se idea siitä semmoisesta tietynlaisesta sulatusuunista, niin sen takia se on vaan tosi erilainen, erilainen lähtökohta verrattuna sitten taas nimenomaan eurooppalaisiin kansallisvaltioihin. Mutta Mut on kyllä ihan totta, mitä sanoit, että kyllä näyttää siltä, että nyt tässä mediassa just esimerkiksi se Bildin, saksalaisen lehden manifesti, joka oli suunnattu maahanmuuttajille tai Saksaan muut, voi sanoa, että Saksaan muuttaneille maahanmuuttajille ja sitten äh, ehkä niille ihmisille, jotka on ajatellut muuttaa Saksaan, että et mitkä on tietynlaiset yhteisen tai yhteiskunnan yhteiset pelisäännöt, että miten, miten tavallaan, et mitkä on ne saksalaiset arvot, joihin pitäisi sitoutua. Ja kyllä myös tuossa voi sanoa, tämän kanssa äh, kysyn, kysyn siis. Sofia Virralta ja, ja sitten Teemu Keskisarjalta siinä yhdessä, yhdessä aikaisemmassa jaksossa, että, että mitä ne ajattelee, että, että pitäisikö, jos miettii vaikka maahanmuuttoa Suomeen, että, että pitäisikö jollain tavalla sit niiden tänne, että, että pitäisikö olla jotkut kriteerit sen suhteen, että minkälaiseen arvomaailmaan ihmiset, jotka tulee Suomeen, niin sitoutuu. Vai onko se semmoinen, että tervetuloa kaikki. Tämä nyt on vähän käristys, mutta, mutta että joka tapauksessa, että, että pitäisikö olla joku joku arvomaailma, minkä allekirjoittaisi ennen kuin voisi esimerkiksi saada Suomen kansalaisuutta. Mm. Et, et, Vaikea kysymys. Mm. Ja pitääkö Suomalla, sit kun on Suomen kansalainen, vaikka olisi syntyperäinen, niin jakaa tietty arvomaailma? Niin, mutta tuossa on taas just taas se ehkä ero, että, että niin kauan, ja musta tuntuu, että se on ihan hyväkin, että Suomesta siis ei, että jos on Suomen kansalainen, niin silloinhan täältä ei karkoteta. Minusta tuntuu, että semmoinen valtio... Joo, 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 siis... et, Mutta että et me ei, Suomessa ei pystytä vaikuttamaan siihen, että, että me, niin kuin, tai joo, voidaan vaikuttaa, mutta siis tavallaan, että, että toi rinnastus mun mielestä ehkä sen takia pikkasen on että, että koska jos syntyy Suomessa on Suomen kansalainen lähtökohtaisestikin, niin silloin, silloin vaan sanoa, että, että muu, sit, sit se asia on niin, mutta mut kuitenkin taas si, siihen, mihin voidaan vaikuttaa, on se, että, että keitä Suomeen sitten otetaan ja millä perusteella. Joo, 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 joo. Ja se on, totta kai se on sitten taas viime, viime, kädessä, se on poliittinen kysymys ja sehän on se, minkälaisia ihmisiä Suomeen otetaan, niin se on viime, viime, kädessä sitten suomalaisten itsensä demokraattinen päätös. Joo, joo, ja se on nimenomaan se kohta, missä voi ja pitää vaikuttaa, että sitten kun on Suomen kansalainen, niin se ei ole enää oikeusvaltio, jos siinä vaiheessa jotenkin erotellaan ihmisiä. Niin, nimenomaan. Tuosta mä olen samaa mieltä. Että sitten, että jos on Suomen kansalainen, niin kyllä silloin kaikilla pitää olla täällä samat oikeudet. Joo. Ja mä voisin kuvitella, että enemmistö suomalaisesta ajattelee tolleen. Mm. Mietin näin. Sitten Joo. klippiasia loppuu. Joo, niin ehkä siitä voisi mainita, että nyt siis, jos haluan nähdä tämmöisiä puheenaiheen jaksojen parhaat palat, niin nythän meillä on siis se puheenaiheen klipit-kanava, mikä löytyy siis sekä on kaikissa Niin, kaikissa. YouTube, Facebook, Instagram löytyy joka puolelta. Ja siellä on sinne siis, tota, no Levi. on meillä se, joka niitä klippejä tekee, mutta et löytyy, löytyy parhaita parhaat paloja, joita voi jakaa, jakaa tuota eteenpäin. Ö, eli jos tykkäätte nähdä klippejä, niin ottakaa seurantaan. Mutta sitten se toinen asia on se, että et jos joku haluaa sitten taas tehdä omiin klippeihin näistä jaksoista, ja jotkut niin. on tullut siis niin. vastaan ihan organisesti Joo. mullekin. Jep, niin niitä saa tehdä tosi, tosi vapaasti. Ö, voi myös täkätä meitä. Ö, me ollaan joitain klippejä, mihin meidät on täkätty, niin ollaan saatettu sitten kanssa jakaa eteenpäin. eteenpäin sille. Ja voi sanoa, että se on mun mielestä myös ihan mielenkiintoista nähdä, että, jos jotkut muut tekee klippejä, niin sen perusteella sitten tietysti mielessä saa myös informaatio siitä, että mitä, mitä kohtia sitten ihmiset pitää jaksoista erityisen mm. mielenkiintoisena. Ja totta kai arvostetaan, jos mainitsette sen lähteet mistä ohjelmasta, mutta ei me sitä voida estää, jos joku jättää mainitsematta, niin, että ehkä silti klippejä. Mutta... Joo, ei siis, mutta niitä, niit voi tehdä vapaasti. Totta kai voi sanoa näin, että ehkä sitä itse ajattelee, että, että se olisi toivottavaa, vaikka siis me ei pystytä itse kontrolloimaan ja vaikuttamaan siihen, niin se olisi toivottavaa, että jos sitten tekee, tekee tämmöisiä, missä nyt on vaikka joku poli, kaksi politiikkoa väittelee keskenään, niin että sitten se jollain tavalla kuitenkin edustaisi todellisuutta, eli, eli, eli sillä tavalla, että se, ne klipit olisi jotenkin rehellisiä si, niinku sen suhteen, että, että mitä, mitä niissä jaksoissa on käsitelty. Eri asia sitten, jos ne on ihan tämmöisiä niinku meemi-juttuja tai silleen, että, että kaikki ymmärtää, että on huumoria ja kaikki ymmärtää, että se on jotenkin silleen saksittu ja leikattu ja liimattu, niin sitten se on taas toinen asia. Jussi mm. mä, mä oon nyt alkanut tekemään, mistä on tullut aika hyvää palautetta, ne jotka käyttää Xää, niin semmoisia havaintoja aina jaksosta, kun aina kun tulee jakso, sen sijaan vaan niin kuin jakaa, että he jaksa tullut, niin mä oon laittanut semmoiset 5-10 tavallaan oleellisinta kohtaa ylös. Ne on saanut tuolla X-palvelussa tosi hyvin näkyvyt. Niin se on kanssa aika helppo tapa, että jos käytätte sitä, niin sitten vaikka retviittaa tai tykkää siitä, ne sitten lähtee siellä leviämään. Että ne on niin semmoisia, jos haluaa tavallaan edistää meidän kasvua, niin Mut joo, eiköhän me nyt laita. Joo, palettiin. mulla on yksi ajatus. Yksi ajatus okay. itse asiassa vielä. Joo, tää oli aikaisemmin. Vielä siis siihen tähän viimeisimpään, viimeisimpään tuota syksyn ja Aten on verrattuna, niin voi sanoa, että tämä musta tuntuu, että tietyllä tavalla myös auttoi meitä ymmärtämään nykyisen median toimintalogiikkaa. Että jos miettii siitä vinkkelistä, että joo, että tuli, tuli hyvin paljon negatiivista tai kriittistä palautetta ja voi sanoa, että ehkä nyt sen tässä kohtaa voi sanoa, että, että meidän on hyvä ottaa siitä palautteesta sitä oppia. Mutta samanaikaisesti myös. Eikö se ollut silleen, että tämä jakso on meidän kaikkien aikojen jaetun jakso? Joo, siis se oli tosiaan. No nyt, siis ekan vuorokauden aikana se oli niin ulkoisen, linkki, ulkoisen linkin kautta oli tullut yli 2000 kävijää YouTubeen, Spotifysta ei näe tätä tilastoa vielä niin tarkkaa. Ja se on siis se tulee olemaan, Et esimerkiksi siinä Immun jaksossa, mikä on meidän katsotuin, missä on 600 000 näyttöä, niin siihen on vajas vuodesta tullut. Öö, mä katsoin sen just niin vähän vähän vajaa 8000 ulkoisen kautta. Mutta tähän tuli ekas vuorokaudessa yli 2000 ja oli oltiin niinku jaettu tosi paljon. Et niin. ihan, Prosentuaalisesti. <täteen> joo, ja se tulee tai... käytännössä tilastot. Ei vaan lähtele, tämä on vähän niin kuin poliittinen kallu, että pienestä otannasta pystyy ennustamaan se, mitä se tulee olemaan. Mm. Niin, joo, että se on jännä, että ihmiset jakoi sitä tosi paljon eteenpäin. Mä en tiedä, onko siinä joku semmoinen shokkiefekti tai muu, että, kattokaa miten niinku jotenkin. niin jotenkin niin sitten tekee meille jakaa. Vaikka mä ymmärrän, että niin kun sä katot sen jakson, sulla tulee se fiilis, että no jaksos mä ensi kerran katsoa kanavaa. Että ei niitä ollut oikein. Se on vähän niin kuin, ainakin mä kuvittelen, jos sä katsot tuommoisen jakson, missä huutamista, niin vähän sama kuin sä olisit sellainen tunnin TikTokki. Tavallaan, että sä katoit sitä paljon ja sit sä oot sillä lailla, oliko tässä mitään hyötyä mulle? Mm. Ehkä. Niin kuin siinä voi olla vähän sama efekti. Niin. Ja, tiiäkö, aina se, mitä koetaan arvokkaaksi, niin se ei ole ihan sama juttu kuin siitä, mihin ihmiset kuitenkin käyttää aikaa. Joo. Ja se on hyvin sanottu. Ja, just, ja, ja me halutaan enemmän tietenkin pysytellä siellä, että ihmiset kokee, että se on arvokasta ajan käyttöä. Nimenomaan, joo. Ja musta tuntuu, että yksi sellainen mikä syy, minkä takia tuota myös jaettiin aika paljon, oli se, että ja nyt tämä palaa taas siihen tribalismiin, että tuossa jaksossa, varsinkin jos oli valmiiksi, valmiiksi jonkin voisiko sanoa sympatioita jompaa kumpaa, vierasta, jo, jompaa kumpaa vierasta kohtaan tai silleen, että, että valmiiksi on joku Tietty poliittinen näkemys, niin tuossa jaksossa on tosi helppo taas sitten lähteä ottaa kantaa, että kumpi voitti sen väittelyyn ja kumpi oli, kumpi oli enemmän oikeassa ja kumpi sitten oli se jotenkin törtteeli enemmän. Tuo et, et jakso tietyssä mielessä niin kun kans vastaa siihen ihmisten just siihen heimotunteeseen tai siihen, että nyt tuossa nyt jaksossa on sitten, tai ton jakson perusteella minusta tuntuu, niin kun, että monet saattoivat helposti, tai okei, okay, voi olla edelleen, että tämä on, on vääristynyt mielikuvassa. Ja jokohan sanoi, että tämä jakso heijasteli tämän aiheen keskustelun muutenkin. Niin, ja se voi ajatella, että se ei ole kauhean kaukaa haettu kommentti yleisesti. Että kyllä jos katsoo ylipäänsä, että mitä, mitä keskustelua vaikka sitten muualla maailmassa on käyty, siis kansainvälisesti, niin kyllähän ne, osa niistä keskusteluista on saattanut, varsinkin jos ne on debatteja, niin on saattanut olla tosi, tosi tota, kihkeitä. Mutta just jotenkin vaan se, että tuossa, mä, mä, veikkaan, että semmoiset asiat, mitkä, tai semmoiset sanotaan vaikka videot, väittelyt, mitkä ihmisessä herättää tunteita ja nimenomaan antaa mahdollisuuden valita se oma puoli ja sanoa, että, että kattokaa nyt kuinka tuo toinen osapuoli on, niin niitä sitten taas tekee mieli jakaa enempä, eteenpäin sille omalle, omalle heimolleen, koska se sitten taas vahvistaa sitä omaa heimoa. Jotain tavalla, tai siis sitä yhteenkuuluvuutta sen oman heimon kanssa. Et mä oon miettinyt, voisiko siinä jotain se ei välttämättä ole ainoa osia, mutta tämä voisi olla yksi, yksi selittävä tekijä. Mahdollisesti ihmismieli on jännä. Joo, mutta kyllä silti just toi, mitä sanot, että, vaikka, vaikka niin jaksoa jaetaan paljon, niin että kyllä tietysti meidän, meidän tavoitteena on se, että ihmiset kokis tämän podcastin ja nimenomaan sen ajankäytön, mitä tämän podcastin kuuntelemiseen käyttää, niin mahdollisimman arvokkaaksi. Yes, mutta kiitos. Moi, moi.